ja käy. Kuuntele, mulla on puoli minuuttia. Kuten huomaatte, en ole tässä aivan yksin. Me olemme kaikki tulleet jättämään teille jäähyväisiä, sillä vuoden vaihde tuo mukanaan paljon muutoksia. Niin, tämän päättyvän vuoden mukana historiaan jää monta hyvää asiaa, muun muassa me, MTVn kuuluttajat. Hyvä me! Mutta tällainen on elämän kulku. Uuden vuoden myötä me kaikki kuitenkin katsomme positiivisesti kohti tulevaisuutta. Siispä lämpimät kiitokset kuluneista vuosista ja onnellista tulevaisuutta. Ja hyvää uutta vuotta! Hyvät katsojat, MTV on ollut seurassanne runsaat 35 vuotta ja Kolmostelevisio runsaat 5 vuotta. Hetken kuluttua syntyy MTV3. Se on osa suomalaista televisiohistoriaa. Kaikki yhdellä kanavalla. 70 tuntia viikossa ja 3000 tuntia vuodessa televisio-ohjelmaa. Kiitokset verkon rakentajille ja kiitokset ohjelmistorakentajille. Hyvät katsojat, toivotan teille kaikille MTV3 puolesta erittäin onnellista ja menestyksellistä vuotta 1993. MTV:n kanava 3 on avattu. Täällä on aikamoinen hulina, etten sanoisi. No hus, pois tieltä vähän sen. Ruudussa ollaan. Paikalle ilmestyi yllätys, Ilkka, kamera on tuolla. Tuolla, etkö sä tiedä? Kamera on toi. No niin, joo, tervetuloa. Haluatko sanoa jotain niille kaikille ihmisille, jotka ovat työttöminä tällä hetkellä Suomessa? Kamera on tuolla. Joo, kyllä mä haluan ottaa osaa siihen tilanteeseen, jonka työttömäksi joutunut ihminen joutuu omassa elämässään kokemaan, jossa henkilökohtaisen elämän perusteet murtuvat. Se on äärimmäisen kova tilanne ja suomalainen yhteiskunta onneksi on terve sillä tavalla, että se kantaa ja se tulee kantamaan huolta niistä ihmisistä, jotka ovat joutuneet tällaisen yhteiskunnallisen onnettomuuden kohteeksi. Lisääntyykö työttömien määrä vielä tässä? Valitettavasti kaikki tilastot puhuvat sen puolesta, että näin tulee käymään. Mutta siitä huolimatta, että tilastot puhuvat sellaista tulevaisuutta, niin meidän täytyy tapella yhdessä sen puolesta, että niin ei käy enää useammalle suomalaiselle. Miten se sitten lyö yksin, että samaan aikaan, kun pitäisi supistaa julkisia menoja, juuri niitä, joilla voitaisiin ihmisiä työllistää yhteiskunnan avulla, niin sitten kuitenkin pitäisi saada lisää työpaikkoja ja ihmisille parempi asema. Niin siis, tilannehan on juuri niin, että vain yksityinen yrittäjyys, vain toimivat terveet yritykset luovat pysyviä, terveitä, toimivia työpaikkoja. Ja näin ollen eivät julkisen vallan toimenpiteet yksin voi mitenkään toimia niin, että kaikille ihmisille löytyisi kunnollinen työpaikka, vaan se on kiinni siitä, että meidän talouselämämme, yritystoimintamme toimii ja vaikuttaa niin, että työlle on kysyntää, että sua tarvitaan, että yksityistä ihmistä tarvitaan työpaikoille ja ihmiset haluaa tehdä työtä ja sitä kautta syntyy se tasapaino. Voitatko ihmiset tehdä itse mitään omalle asemalleen? Muuta kuin tietysti koittaa olla deppaamatta ja olla vaipumatta synkkyyteen. Kyllä, totta kai. Ja ennen muuta mä sanoisin, että läheisten, ystävien, tuttavien
ja viranomaisten ja kaikkien meidän tuki niille, jotka ovat tänä päivänä heikoilla jäillä, niin on äärimmäisen tärkeä, paitsi noin käytännön konkreettisilla toimenpidetasoilla, niin myöskin henkisesti, että jokainen ihminen on kuitenkin ihmisarvonsa veroinen, ja näin ollen on ilman muuta selvää, että kaikille täytyy ojentaa kättä ja tulla avuksi ja tukea näitä ihmisiä. Miten te voitte itse tuntea empatiaa näitä ihmisiä kohtaan? Ilmeisesti itse ette ole koskaan ollut lähelläkään työttömyyttä ja aika paljon elättänyt itseänne juuri politiikan teolla. Niin, no kyllä se mun työni on aina katkoilla vaaleissa kansan varassa ja kyllä se on totinen paikka joka kerta, kun käydään se kova testi, jossa kysytään kansalaisilta, miten se nyt sitten on oikeastaan. Mutta mun osalta nyt on onneksi ollut sillä tavalla, että ihmiset ovat halunneet olla mukana siinä työssä, jolla koitetaan tehdä se, mikä tehtävissä suinkin on. Ainakin ennen puhuttiin niin sanotusta talvisodan hengestä. Uskottiin, että sellaista ongelmaa, sellaista kriisiä ei olekaan, josta ei selvittäisi sillä perisuomalaisella sisulla. Miten sen suomalaisen sisun on nyt käynyt? Sisulla mennään yli ja tahdolla mennään läpi. Ja niin se on tälläkin kertaa. Siis ei me voi tähän vaivojemme vangiksi jäädä, vaan tästä on mentävä eteenpäin. On luotava tulevaisuutta ja uskottava siihen ja tuettava toisiamme. Kiitoksia työministeri Ilkka Kanerva. Me tässä vähän äkkipitäen teidät tähän lavalle raahasimme. No niin, mutta se on teidän tapanne. Joo, hyvää illanjatkoa. Se on hyvä tapa ja oikein hyvää uutta vuotta kanavalle ja kaikille katsojille. Ja ennen muuta vahvempaa, terveempää tulevaisuutta koko Suomelle. Kiitoksia. Kiitoksia. Ministerin sanat varmasti lohduttavat niitä, jotka ehkä tänäkin päivänä tällä hetkellä ovat hieman epävarmoja omasta tulevaisuudestaan. Kuinkahan minun käy? Nyt me kaikki jaksamme uskoa, että uusi vuosi todella koittaa ja uuden vuoden mukana uudet kujet. Toista, toista, 12. Herranä, nyt se siis tuu. No niin, ja nyt kupu. Toivon teille kaikille menestyksellistä vuotta 1993 ja MTV3:n kanava on avattu.
niin, nyt on sitten tulkittu tinat ja tulkittu puheet, ja me tässä tulkitsemme asioita eteenpäin kaikkien serpentiinikasojen keskellä. Mehän tiedämme, että MTV on kaupallinen TV-yhtiö, joka rahoittaa toimintaansa mainostuloilla. Ja myöskin Yleisradio rahoittaa oman toimintansa osittain näillä samoilla mainostuloilla. Minä pyydän tälle parketille serpentiinien keskelle, älkää kompastuko niihin, Maan auton toimitusjohtajan Jorma Lehmuskallion, Invalidiliiton sopeutumisvalmennuskeskuksen johtajan Tiina Juhanssonin sekä MTV:n varatoimitusjohtajan Jaakko Paavilan. Tervetuloa. Hyvät naiset ja herrat, lokakuun 29. päivänä, siis viime vuonna, aika kauan aikaa sitten, pidimme yhden monista informaatiotilaisuuksista koskien tätä vastaavattua uutta kanavaa. Silloin kehuimme itseämme, aiomme tehdä sen myös jatkossa, mainostaja-asiakkaille ja julistimme huutokaupan tämän kanavan ensimmäistä mainoksesta. Historiallinen tapahtuma. Osanotto oli vilkas, kaikki ryntäsivät, mutta vain yksi voitti. Nopein ilmeisi tässä tapauksessa myös parhain. Maan auto Oy ja sen toimitusjohtaja Jorma Lehmuskallio tässä kohta lahjoittaa tai maksaa mainoksen itse asiassa antamalla shekin minulle. Ja me kerroimme ennen tätä huutokauppaa, mihin tämä markkamäärä aiotaan käyttää. Olimme valinneet kohteeksi liikuntavammaisten lasten liikuntamahdollisuuksien edistämisen. Siis varmasti joukko, jota ei kovin paljon ole jaksettu huomioida. Siinä mielessä maanauton panos on monella tavalla merkittävä. Historiallisesti se, että ensimmäinen mainos tällä uudella kanavalla, josta tulee kaikkein upein ja katsotuin, ja se, että osallistuivat mittavaan hankkeeseen, jolla edistetään, voi sanoa, vähäosaisten hanketta. Ehkä nyt, Jorma, maksaisit tämän mainoksen. Hyvää uutta vuotta kaikille liikuntavammaisille lapsille. No niin, mainos on maksettu. Ja tämän jälkeen se myös kohta esitetään. Täällähän pelaa tämmöinen business-ajattelu, että mitään, mitä ei makseta, ei myöskään esitetä. Tiina Juhansson on tämän Lahdessa toimivan Invalidiliiton sopeutumisvalmennuskeskuksen johtaja. Ja hän kantaa vastuun siitä, millä tavalla tämä 141 000 markkaa puhtaana, lyhentämättömänä, tässä ei lyhennetä millään tavalla sitä shekkiä, käytetään. Ja nyt yhtiön MTV-konsernin puolesta pyydän saada lahjoittaa tämän shekin sinulle ja samalla kysyn, mihinkä aiot sen käyttää? Shekki käytetään, kiitos paljon, shekki käytetään vammaisten lasten liikunta-apuvälineiden parantamiseen tai oikeastaan kehittämiseen. Vammaisille lapsillehan on hyvin tärkeää se, että he pääsevät mukaan terveiden lasten kanssa kaikkiin leikkeihin, rientoihin, pulkkamäkeen, suksilla hiihtämään ja niin poispäin. Ja on hyvin vähän semmoisia apuvälineitä, joiden avulla he tällä hetkellä sinne pääsevät. Osittain pyrimme kehittämään apuvälineitä, jotka soveltuvat hyvin monille vammaisille lapsille, mutta joissakin tapauksissa meidän täytyy räätälöidä ihan yksilöllisiäkin apuvälineitä. Kiitos paljon. Minä ehdotan, että rupeatte taputtamaan äärettömän paljon tälle asialle. Kiitoksia hyvin paljon.